Akko Suomelta, Marko Niemi, hei. Tässä meillä on Valtran N174 Direct esittelykone, jossa on tuo Novatelin senttimetritarkkuudella oleva automaattiohjaus, niin katsotaanpas nyt, mitenkä sinne saadaan tuo SIM-kortti asetettua ja mitkä asetukset pitää laittaa tuonne Smart Touchin näyttöön, että se automaattiohjaus sitten lähtee toimimaan. Tuohan tuolla katolla tuo Novatelin yksikkö, se on siellä aika helposti irrotettavissa. Sillä on 4 ruuvia, 2 edessä ja 2 takana, mitkä pitää irrottaa, ja sitten tämä johto. Otetaanpas nyt tuo laite tuota irti ja katsotaan, mitä siitä löytyy. Nyt on kattoyksikkö irrotettu katolta, eli se on takaa 2 ruuvilla ja edestä 2 ruuvilla kiinni siellä katossa. Sitten se on kasattu 4 Torx-ruuvilla ja 1 mutterilla tämä valkoinen osa tähän kiinni. Nyt se saadaan tästä nostettua pois. Ja täältä sisältä löytyy tämä Novatelin yksikkö on tässä kiinni, ja sitten on tämä VDO3, missä on tämän laitteen äly. Niin tämä liitin, kun otetaan täältä irti, tuolla näkyy tuommoinen keltainen pieni tinni, ehkä siinä kuvassakin. Siihen painamalla saadaan tämä SIM-kortin pidike pikkasen tulemaan sieltä paikastansa pois. Se tulee noin 0,5 senttiä, sen jälkeen sitten vaan vedetään se sieltä pois ja laitetaan sitten tuota, tässä tapauksessa meillä on DNA prepaid liittymä siihen tämä kortti paikalle, ja tässä kortissa on nykyään niin kuin 3 eri kokoa olemassa, eli se on se suurin, mikä tänne laitetaan. Ja siinä vaiheessa vaan kun se laitetaan sinne takaisin, niin pitää katsoa huolellisesti, että se menee tämä pidike sinne oikeaan asentoon. Tuonne katolle pääsee just ja just kun astuu tämän vänkeripenkin päälle, niin sitten ylettyy sen ottamaan, kun varovainen on. Mutta tuossa jäi sanomaan, että tuo johto pitää tietenkin aina irrottaa sitten samalla, kun tuo kattoyksikkö irrotetaan, ja vastaavasti laitetaan sitten takaisin. Ja katsotaanpa sitten, mitä täällä näytössä meillä löytyy. Eli tuolta löytyy meillä automaattiohjaus. Ja nyt täällä on autonomous ollut meille korjaussignaalin lähteenä. Tähän kun painetaan, päästään täältä silloin kun traktorissa on tämä senttimetrin tarkkuus, niin päästään valittamaan tuo RTK Network. Ja nyt meillä tulee sitten tänne vähän lisää näitä asetuksia, eli GPRS. Tänne pitää laittaa tuo APN yhteysosoite, ja nyt meillä oli tämä DNA prepaid liittymä, niin se on prepaid.dna.fi. Tuosta. Tähän kohtaan ei nyt laiteta mitään käyttäjätunnusta ja salasanaa. Ja niin kuin nähdään, niin tämä järjestelmä sai jo tuonne nettiin yhteyden. Tänne Antrip-asetuksiin pitää sitten laittaa sieltä tarkennussignaalin toimittajalta saatavat nämä asetukset. Ja meillä on tässä esimerkiksi laitetaan leikan tänne tämä Antrip-osoite. Noin. Ja Antrip-portti. Tuosta. Kiinnityspiste on isolla kirjoitettu.
sanottuna. Tämä. Ja nämähän on sitten tietenkin geotrimmillä on erilaiset nämä. Sitten laitetaan tänne käyttäjätunnus ja salasana. Ja ne on aina asiakaskohtaiset. Minäpäs laitan nyt vähäksi aikaa tämän kameran näyttämään muualle päin. Sen jälkeen kun käyttäjätunnus ja salasana on tuonne laitettu, laitetaan sieltä se luuri soittamaan ja hetken päästä tämä järjestelmä on sitten senttimetrin tarkkuudessa. Tuo pikkusen aikaa kestää, että se saa tuon yhteyden sinne tehtyä. Ja sen jälkeen pystytään ruveta ajamaan sitten sillä senttimetrin tarkkuudella. Nyt on yhteydessä. Nyt sai tarkennussignaalin sieltä ja tämä vaihtuu tänne tämä meidän tarkkuus tuon RTK-networkiin ja senttimetrin tarkkuus on sitten käytettävissä.